mä oon mennyt sellasen ihan sekopäätyyppi kyytiin, se on ihan hullu, se pakottaa meikä ryppäämään tuonne noin oikein lähtee vittu. Tuulla on kaikki meikä rahat vaikka tällaista. Kyllä pitää ottaa vittu liikaa koksulle tuloa näistä. Mäkin joutu menee tuonne noin vittu oikein, että näitä sekopäätistä ei vittu kannata. Sillä on, oh my fucking god, my face is on fire. Sitten oli semmonen, ei vittu, ei dudes, hei. Kun pidätte tulloa nenässä, niin älkää kastelko sitä bensassa, tunkeko sitä perseeseen, ja laittiko sitä perseeseen, ja laittiko sitä perseeseen, ja laittiko